Vihdoinkin kaikki uudet kamat tuohon kotiteatteriin ovat saapuneet perille. Käydään nyt pikaisesti läpi, mitä paketti sisälsi kokonaisuudessaan, eli eri paikoista vähän tilattu ja mitä ne makso. Sitten pitää ruveta niitä asenteleen. Ensimmäisenä Fuitekin. Mulla on täällä tämmönen lunttilappu, niin täältä vähän lunttaa. En muista ulkoa. Fuitekin tämmönen Essential USB 8 osainen jatkojohto. 8 pistäkepaikkaa ja 2 USB-paikkaa. 1,5 metriä. 22,99 hinta. Sitten edelleen Fuitekin tarranippusiteitä. 10 kappaletta 7,99. Sitten aiemmassa videossa olen jo maininnutkin nämä Vogelin VLP200 kaiutin telineet parina 46,90 verkkokauppakomista. Nämäkin tuli verkkokauppakomista, nämä ensimmäiset, muistinko mainita, sillä ei ole niin väliä, mutta tulee vähän mainittua. Sitten verkkokauppakomista edelleen Medialonge, Media Lounge, kaiutin kaapelia, 4 mm tuo paksuus, ohuempikin olisi riittänyt, 2,5 ihan hyvin, mutta tuli vähän tilattua tämmöistä reilumman paksusta, 25 metriä, 39,99. Sitten tässä olisi mun uudet pääkaiuttimet, no ei sentään. Mutta nämä on tilattu sitten audiokauppa.fi-nimistä liikkeestä. Anteeksi, ei olekaan audiokauppa.fi, vaan hifistudio.fi. JBL Control One 2-tiekaiutin, 99€. Tämmöiset edullisekot kaiuttimet. Ja nämä ei todellakaan ole mun uudet pääkaiuttimet, vaan nämä tulee, tai pitäisi tulla tuonne ylös kattoon. Dolby Atmos-ääniä varten. Näissä on tämmöiset hyvät kiinnikkeet. Saa nähdä, miten tässä käy. Lueskelin näistä vaan arvioita, että ihan hyvin siihen hommaan kelpaa. Se nyt on joku tosi hifisti, niin laittaisi vielä paremmat. Mutta minä nyt laitan nämä. Mutta missä on ne pääkaiuttimet ja se vahvisti? Ne on täällä. Täällä on mun uudet pääkaiuttimet. Niistä on nuo etumaskit nyt irti tällä hetkellä. Näiden vanhojen lattiakaiuttimen tilalle tulee nämä uudet. Ja nämä ovat nimeltään ELAC Debut P6.2 jalustakaiutin. Ja nämä oli audiokauppa.fi, verkkokaupasta hommattu. Verkkokauppakomissakin näitä oli myynnissä, mutta ei ollut yhtään hyllyssä sillä hetkellä. Minä luin jo näistä ajat sitten tuossa kuukausia sitten, ellei jopa vuosi sitten arviointeja, arvosteluja ja näitä kehuttiin paljon. Niin nämä sitten tilasin hintaan 348€ tämä pari. Ja tosiaan näitä kaupataan jalustakaiutin nimellä, mutta ohjekirjassakin puhutaan bookshelf-kaiuttimista eli hyllykaiuttimista. Nämä olisi tarkoitus sitten asentaa tuonne seinään. Ja nämä lattiakaiuttimet lähtee sen tästä pois. Mutta sitten se vahvistin. Vahvistin lojuu täällä laatikossa vielä. Ja se on nimeltään Denon AVR X2600H 7.2 kanavainen. Vahvistin. Mulla on edellinenkin Denon ja tämä oli saanut hyviä arvosteluita. Joten tämän tilasin. Se oli Black Friday alennuksessa 599,90€. Normaali hinta oli 700€ päälle. Ja nyt se on kyllä verkkokauppakomissa tällä hetkelläkin ihan normaalisti myynnissä 599,90€. Eli varmaan hintasekseen erittäin pätevä vekotin. Nyt pitäisi ruveta purkaan näitä vehkeitä tuonne asennella. Tässä voi mennä pari päivää, pari iltaa. Johtojen vetämistä ja muuta, niin ei tää ihan yhdessä illassa tajua tulla tässä. Niin, yhteensä nämä tosiaan maksoi 1164,86€ plus toimituskuluja päälle vielä jonkin verran. Hifi ei ole halpaa, ei edes tämmönen
kohtuu edullinen hifi. Paljon joutuu maksamaan, mutta toivottavasti ei tarvitse uusia ihan lähiaikoina. Eikä sinä ollutkin jo tälle iltaan. Vanha vahvistin, siitä sain nyt lähtöpassit ja uusi pitäisi laittaa paikalleen. Miksi mä ostin just tämän? No, tämä oli mulle ehkä sellainen sopiva. Tässä on ensinnäkin 8 noita HDMI-liitäntää. Mulla on noita häkkyröitä aika paljon, niin 8 liitäntää on hyvä määrä. 7 takana yksinä etupaneelissa. Sitten tässä on 2 HDMI-lähtöä, eli televisiolle toinen ja sitten tuonne tykille toinen. Pääsee kytkimistä eroon, jospa se toimisi sillä tavalla. Pitää kaivella tämä täältä esille. Tuossa on mikrofoni, jolla kalibroidaan nämä kaiuttimet sitten. Oikeat tasot niihin, käyttöohjetta. Tässä on sitten semmoinen standiteline, jolle se mikrofoni voi asettaa tänne kuuntelupaikalle. Siihen se asennetaan ja sitten kalibroidaan tämä kaiutinsysteemi. Siellä on jotakin antennia ja kaukosäädin, patteritkin mukana, hieno homma. Sieltähän se paljastui. Uusi vahvistin. Siinä on semmoinen 1 000 000 liitintä. Suurin piirtein nyt tämän teknisiä tietoja sen tarkemmin tässä ala käydä läpi, että laitan tuohon videon alle sitten linkkiä, niin voi jokainen käydä katselemassa sieltä. Tämän näköinen. Minä nyt asentelen tämän eka tällä vanhalla kaiutin kokoonpanolla. Tälle iltaan noita uusia kaiuttimia kuitenkaan saa vielä paikalleen, niin snookerikin näkyy illalla vielä, niin pitää sitä päästä kattelemaan. Huomenna sitten laitella nuo uudet kaiuttimet. Ohjeessa neuvottiin, että kaukosäätimeen patterit. Sitten tämä kytketään verkkoon, joko langattomasti tai piuhalla. Tässä tuli mukana sellaiset irrotettavat antennit langattoman verkkoon, mutta mä kytken piuhalla. Sitten virtajohto ja HDMI-kaapeli sitten tuonne televisioon ja seurataan televisiosta ohjeita kaiutin kytkentöjä varten. Joten enpä kytke vielä kaiuttimia, vaan katsotaan mitä tuo televisio alkaa näyttää kohta. No niin, tähän lähti toimimaan täällä. Kielivalinta eka. No ei täällä kuin englanti, tämmönen järkevä. Ei muuta kuin kaiuttimia kytkemään. No niin, sain täällä sen verran viritetty, että televisio näkyy Maxivisionin boksin kautta ja YouTube näkyy tuosta Media PC:n kautta. Ja laitan nuo uudet kaiuttimet tuohon väliaikaisesti. Johdotin ne jo toimivat. Mutta tälle iltaan riittää, jatkan huomenna. Huikeeta äänenlaatua. Yö meni nopeammin kuin arvasitkaan. Täällä ollaan taas. Mä oon verittelemässä tänne seinään kaiutin telineitä. Kaiuttimet siihen pitäisi sitten asennella. Tässä tuli mukana tällaiset kunnon ruuvit, älyttömän pitkät. Ne on turhankin pitkät, niin mä vaihdan vähän lyhyemmät tuolta omista varastoista ja kiinni tuohon seinään. Sillä että se tulee just tän sohvan yläpuolelle, mutta kuitenkin just tämän valkokankaan alapuolelle. Se on aika lailla just siinä nyt, että valkokangas mahtuu tuossa sitten olemaan. Sen kaiuttimen yläpuolella. Pistänpäs vähän lähikuvaa tuosta telineestä. Nämä kaiutin telineet tuli ihan osina. Melkoinen palapeli tämä on ollut. Piti vähän aikaa ohjeita katsella ennen kuin tajusin, että miten tämä niin kuin kasataan. Tämä sivuttaissuuntainen lukitus, niin sellaista sivuttaissuuntaista lukitusta tässä ei oikeastaan ole. Että tämä täytyy vain kiristää tämä pultti tässä vielä. Tällä pystysuunnassa tai kallistusta tässä voi säätää. Täällä on alhaalla tämmöinen säätöruuvi, sitä voi säätää. Niin tähän tuli sitten seuraavaksi. Se on nyt ruuvattu tuonne seinään ja laitettu tämä ensimmäinen osa tähän, niin tuonne tuommoinen tuohon. Tuo täytyy tosin ensin kiristää, sitten tulisi tällainen tähän. Nätimmän näköinen tulee tosta ja sitten
Siihen tulisi tämä takaosa. Tämän kanssa mä ihmettelin vähän aikaa. Tässä on tosiaan kolme kohtaa, mihin se voi lukita tämmöiset kolot. Ja mä lukitin sen tänne takinmaiseen, koska no mun kaiuttimet on kuitenkin sen verran syvät, niin kuin tässä syvyyssuunnassa syvät, että täytyy laittaa sitä tuonne takinmaiseen. Ja sitten tähän tulee tämä etuosa. Tuohon väliin kaiutin kiristetään tuo tuonne kiinni. Tämä etuosa. Näkyykö se sillä? Kyllä se näkyy jotenkin, mutta tämä voi säätää sitten tässä, niin sopivan kohti kiristetään kiinni ja täällä on sitten vielä tämmöiset kiristyspultit, jolla sitä kaiutinta voi siihen kiristää. Mulla oli tässä yksi ongelma, mä näytän sen. Näissä ELAC kaiuttimissa oli täällä alhaalla tällainen tuotemerkki, lukee ELAC siellä, niin sehän ei istu sitten tänne telineeseen oikein mitenkään, kun se on just siinä tiellä. Tuosta olisi voinut ehkä kaivertaa jonkun palan pois, mutta ei se ollut järkevä vaihtoehto oikein. Niin mä, että lähteeköhän tuosta pois. Se lähti aika nätisti. Pieni liimapinta siinä ja kahdella tapilla, että tarvittaessa saa vaikka takaisinkin sen sitten siihen. Ja sitten se laitetaan tuohon. Josin kaiuttimessa tämä etupinta on vähän pyöreä. Tähän on semmoinen lisäpala, tuli mukana tähän telineeseen, että se on niin sitten pyöreä tuo pinta. Tämä tietysti estää sen, että tässä pystyisi käyttämään sitä etusäleikköä. Se ei ole kyllä mahdollista. Se on sitten oltava tällä tavalla ilman säleikköä näiden kaiuttimien täällä. Ja nyt tuonne pitäisi osaa läjättyä ja kaiutin paikalle. Siinäpä se kaiutin on, ihan niin kuin olisi sohvan käsinojalla. Valkokangas mahtuu liikkumaan juuri ja juuri. Testataanpa. Taitaa tulla tästä videosta niin pitkä, että pitäisiköhän pistää pakettiin tällä kertaa ja tältä erää ja jatkaa seuraavassa videossa. Pysy kanavalla, niin viritellään tämä loppuun sitten ja kattoon kaiuttimet ynnä muut ja sitten testiä, miltä kuulostaa ja näyttää.